Testing, testing! Oksasilppuri. Jaha. Aika nahkeesti menee. Eiköhän sut tästä sitten nämä ruuvit auki. Jaha, ei lähde ihan paljon käsi. Joo. On vähän nahkeen pienet pihdit kyllä, mutta kyllä se tuonne aukesi. Joo. Oho, Black and Decker. Jesus Christ. Tällainen keksintö tässä on. Tässä on vaan terät niin tylsät. Tässä on tämmönen käännettävä terä ihan selvästi. Tää puoli on aika tylsä. Tässä on kääntämättä tää terä, niin ei muuta kuin nuo 4 ruuvia auki ja terät toisinpäin ja sitten se rokkaa taas. Noin vain naks. Tonne kun laittoi tommosen esteen, niin nää lähtee auki näköjään. Vähän rasvaa kehiin. Naks. Joo, katsotaanpas minkälainen juttu tästä tulee. Joo, näähän lähtee tästä ihan suosiolla näköjään. Suosi olla. No. Tää terä on ihan irti. Täytyy vielä saada molemmat kädet käyttöön. Joo. Ehkä se ei tässä kuvassa näy, mutta tää puoli on käytetty loppuun. Tää ei leikkaa, mutta tää on. Ei ole koskaan käännetty näitä teriä, vaikka tää on varmaan jostain 6-70-luvulta tää vehe. Kun vähän viilalla virkistää, niin se on ihan täydellinen. Jipii. Helppo remontti. Joo. Tässä tulee kova peli. Tässä on nimittäin poweria tässä vehkeessä kyllä. Ihan riittävästi. Täältähän mä löysin oikein ABB-merkkisen viilaan, joka on käynyt ihan Amerikassa asti keikalle. Tää on hemmetin hyvä viila. Ja tosta mä vähän otan tuota ruostetta pois ja tsekkaan, että onko se ihan ok toi terä. Musta se näyttää tosi terävältä. Että jos se kynttä leikkaa nyt jo melkein. Oho. Kato, lastu ottaa vielä. Tästä tulee ihan huipputerävä. No ei se tarvinnut kovin paljon hinkata, niin tää on aivan niinku lähtee kynnet sormista, kun tää on niinku läpi ihan terävä. Vartaveitsi. Sitten vaan terät kiinni. Onneksi tässä on tämmöiset upotusruuvit, että muistaa miten päin nämä oikein oli. No mutta tää on vähän hankala pidellä näköjään pikkurillillä ja nassutella kiinni.
No niin. Ei muuta kuin koeajo. Oi hitto. Ja nyt. Oi jes. Jipi. Oho. Tässä pitää olla suojalasit muuten, joo. No, onneksi Gunillalla on sellaiset. Ja nytpäs katsotaan minkälainen tuotos on. Todennäköisesti aika mukavan näköistä herkkua täällä on. Tätä voi käyttää sitten paskahuussin. Ai. Paskahuussin kuorikkeena. Mitä se? Joo. Vähän tommoista tikkusta kyllä. Joo. Pitäisikö sitä vielä yrittää terottaa? Joo. No toihan kyllä mätänee aika nopeasti, mutta... Niin siinä on varmaan tos... Joo, no oli sillä ekasatsi. Ekasatsi on tommoista tikkuu. Joo. No niin. Ekasatsi on tikku ja... Tokasatsi. Tää viimeinen on ihan kunnon tavaraa, joo. No, kyllä se muija oli oikeassa, että ei se oikein toiminut, mutta nyt se toimii. Jipi, jipa.